Tammikuun tasauksen ensimmäinen ottelu Kalpan ja Pelikanssin välillä päättyi vierailijoiden Pelikanssin voittoon maaleen 1-2. Otetaan Pelikanssin päävalmentaja Pasi Räsäsin kommentit pelistä. No, taistelupeli. Joukkue taisteli tänään. Siellä oli joka ikinä ja mukana siinä hommassa. Ja Hovinen loistava maalissa ja Marttisen Jyri pelasi puolustuspäässä pari maalia, taisi pelastaa sinne ja sitten taisi tehdä kaksi maalia. Että erittäin hyvä peli myös häneltä siinä. Ja en kyllä voi moittia kenenkään suoritusta tänään. Että tiedettiin, että Kalpa liikkuu erittäin kovaa täällä kotiluolassa ja on isompi kaukalo kuin tuolla Lahdessa. Mutta mun mielestä me onnistuttiin taktisestikin erittäin hyvin siinä, että pojat noudatti kurialaisesti meidän sotasuunnitelmaa tänne ja on erittäin tyytyväinen joukkue, mutta tässä on nopeasti vaan nollattava tämä peli ja ruvettava valmistautumaan huomiseen koitokseen. Et huomenna pitää jalan liikkua yhtä paljon kuin tänäänkin täällä. Kiitos. Sitten Kalpan päävalmentaja Pekka Virta. No joo, mitä kaveri oli parempi ja huomenna otetaan revanssi, ettei tässä niin ihmeempiä kannata jäädä ihmettelemään. Tietenkin toiveissa olisi jo, että 3 kertaa tyhjä maali jo edes, että yksi saataisiin siitä sisään, niin se vähän ehkä helpottaisi, mutta ei se onnistunut tänään sekään. Mutta huomenna yritämme uudestaan ja mielenkiintoinen viikonloppu tästä ja sitten maanantai vielä Tampereelle, että nyt täytyy pitää pää kylmänä ja jalat liikkeessä. Ei muuta, kiitos. Kiitos. Onko kysymyksiä valmentajille? No sen verran Pekalle, että tietysti yksi peli vasta takana, mutta mitä sanot Amerikan avusta nyt ensimmäisen pelin täällä? Oikein hyvä pelaaja. Että hieno tyyppinen ja sitten tuommoinen joukkuepelaaja. Todella hyvän pelin pelasi. Ajatellaan kuitenkin teille lensi tänne, että varmaan vähän väsymystäkin oli. Että todella hyvä pelaaja, tulee auttaa meitä paljon. Oliko siellä vielä kysymystä? Jos ei, niin voidaan lopettaa. Kiitos.